asuinympäristöäni. Taloja, jotka ovat Merimiehen kadun, Stålarmin kadun, Daniel Hjortin kadun ja Kupittaan kadun varrella. Kameraa heiluttelin Tonttumäessä, joka virallisemmin on kuitenkin Flemingin puisto. Majakka ranta ja siinä korkeimmassa rakennuksessa asuu kuvitteellinen romaanihahmo, poliisi Anna Mäki. Tuolla taustalla Hirvensalo laskettelurinteet ja siinä kaasukello. Ja siinä Tonttumäen tonttulinnat, joita olen jollakin videolla vahingossa sanonut velkaisten mäeksi. Marjus vaan. Joo, tuossa nähdyt nuo tonttulinnat. Ne tosiaan ovat Tonttumäellä, eikä Velkaistenmäellä. Kuten olen erheellisesti aiemmin sanonut, Velkaistenmäen rakennukset ovat urheilupuiston vieressä. Ja siellä on muistaakseni 11 kerrostaloa, Turun ensimmäiset varmaan avaratkin huoneistot, mutta aravahuoneistot. Apteekkireissulla junoita kuvasin. Enpä paljon enempää jaksanut liikkua. Niin. Selkä taas vaivaa vähän, sen takia mä tässä vääntelen. Lopuksi haluan kiittää. Minulla on nyt 49 seuraajaa. Olen taas saanut yhden uuden tilaajan. Toista vuotta sitten, kun aloitin, niin en minä olisi uskonut, että tämänkään vertaa ihmisiä kiinnostaa minun tekemiseni. No, eräs tilaajista on kyllä tehnyt minun puolestani hyvää kampanjaa ja suurkiitos hänelle siitä. 50 saattaa tulla täyteen. Ehkä silloin sitten poksautetaan yksi ilmanpallo ja otetaan lasi vettä. Eipä tässä sen suurempia juhlia ole tiedossa. Vaimolla ja minulla on kyllä syntymäpäivät tässä kuussa. Ne ovat muuten peräkkäisinä päivinä, mutta tuskin paljon juhlitaan. Sitä tavallista arkea. Välittämistä, kuuntelemista, rakastamista ja sitten välillä sitä pientä kipakkata sanomista. Siitähän se elämä muodostuu ja siksi onkin niin kivaa. Mutta kiitos teille tilaajat ja tässä videon lopussa aina, onko se nyt tuolla alhaalla, kuin päin tämä menee. Tuolla on se pieni nappi, jossa taitaa olla joku joulukuusen kuva nyt vielä joulun jäljiltä, niin sitä kun painaa, niin saa tilattua minun kanavani ja voitaisiin vaikka kuvitella, että mitä enemmän tilaajia, sen parempia videoita. No joo, se kuulostaa vähän vaalipuheelta, mutta mutta ei tiedä, vaikka niin käviskin. Kokeilkaa. Morjes.